Terve. Se oli sitten taas joulukalenteriarpa jännitystä, että se on sitten jo 6. päivä joulukuuta, että siitä se pikkuhiljaa lähentyy ja missään täällä sitten on luukku 6. Se on tuolla alhaalla, niin ei muuta kuin sitten ruvetaan raaputtaan sitä ja tässä arvassa on sillä lailla jännää, että satanen on 2 päässä ja 200 on 4 päässä. Mitäs tässä toisessa oli? Tässä on 5 € 1 päässä ja 50 € 1 päässä ja toi on sitten 4 päässä toi 500 €. Mutta ei mitään. Toivottavasti nyt taas sitten muista laittaa kameran päälle, kun alan raaputtaa näitä. Aloitetaan vaikka tästä arvasta, kun tässä on niin kuin satanen. Satanen sillä ei aika hollilla, niin raaputetaan täältä tämä 6. päivä sitten, että mitä tästä tulee. No tästä tuli sydän. No, sydämiä tarvii sitten olla vielä 7 lisää. Se olisi sellainen 5 000 sydän suma sitten. No, sitten tässä on 1 päässä 50 ja 1 päässä 5. Tässä sitten tuli pipari. No, siitä ei puutu kuin pari. Tässä on pikkuvoittoihin ihan hyvät mahkut. Se on vaan joulua sitten taas päivä lähemmäksi ja hyvät joulun odotukset ja kiitos kun katsoitte ja palataan sitten taas huomenna asiaan ja ei muuta kuin morjens.